mä oon tosiaan tällä järvellä. Täällä tuulee vähän. Vähän vaikea tällä kumipenneellä edetä. Nehän meinaa olla myräkkä. Se pitäis kyllä tuohon iltaan kohti niin tyyntyä ihan tyyneksi. Ei tällä hirveänä. Mä oon tässä vastatuuleen soutanut jonkun aikaa. Ei tätä paljon etene mihinkään. Mä oon melkein mennä rantaan ja juokasta kahvit ja katsoa sitten, että jos se vähän tyytys. Joo, tilannehan on se, että mulla ei ole ankkuria, niin mä en voi tuonne vähän nihkeä, kun se tuulee niin paljon. Niin nyt mä tässä mietin, että mistä mä saan jonkun ison kiven tai jos olisi joku tiiliskivi löytynyt tai muuta. Mulla on tää naru kuitenkin tässä. No, sitten mä löysin tämmösen tältä rannasta. Tää on siis ihan yleinen veneranta. Ei tuossa maassa vaan, niin mä lainaan sitä. Jospa sitä ei kukaan kaipailisi just nyt, kun mä palautaisin tähän takaisin sitten. Saadaan ankkuri väliaikaisesti. Mikä se on? On siellä joku kala. Tiedätkö se on kiinni? Ei, karkasi. Mä en oo säikäyttä, mikä se on. Lähinkö sä uistit tänne majan? No niin, nyt mä löysin vähän semmoisen hauen näköisen paikan tästä. Katsotaan, onko siinä kettä. Lähdetään heittelemään jotakin. Katsotaan, mitä uistetta me löydetään tuolta pakista. Kyllä. Joo, tosiaan nyt me on niinku soutanut tuolta toiselta puolen järveä tänne toiselle puolelle. Täällä on vähän tämmönen tyynikulumaus tässä, niin tässä on ihan mukava ollakin. Onhan tää jo hellittänyt paljon tämä tuuli. Huhhuh. Sieltä lähtee lintuja lentämään. Joo, alkaa tuntua jo vähän. Se yksi ahven silloin uistatellessa. Se on vaikea aina uussa paikoissa. Niin. Vähän vaikea löytää niitä paikkoja. Luulisikaan tässäkin haukea olevan tuossa rannassa, mutta tuohon ainakin sen näköistä aluetta tuossa. Ja tääkö mä vielä tuonnempana? Niin tietäis, että milloin tähän tiputetaan niitä kirjolohia, niin vois niitä tuolla sitten kalastellaan. Joo. Eikö se auto pitää syödä eväät välissä ja juo kahvit ja jatkaa. No niin, nyt mä tulin käymään tässä toisella puolella. Mä lähdin tasan tarkkaan toiselta puolelta järveä. En tiedä, pitäisikö
pukertaa vielä tuota kautta takaisin sitten. Vielä tuulee täällä. Joo, vielä tuulee tässä. Kello on 9 aika. Täällä on ihan hiekkapohja. Hyvin täkkyy pohja. Meneekö kirkas vesi tässä? Yllättävän kirkas. Joo, voin sanoa, että olisi pikkusen helpompi liikkua moottorilla. Tuo on aika kömpelö souta, kun mulla pitää olla jalat suorana tuolle. Ettei ota polovia airot ja sitten... Se on vaan kaikin puolin vähän vaikea se tuo soutaminen, mutta... Eiköhän sitä selvitä. Tai ei muuta kuin lähdetään jatkaa. Ei olisi tainnut... Lottopete kestää enää haukea. Siinä oli varmaan semmonen parikymmentä rammaa sonta. Sitten mä nostin sen tosta ja naps. Meni runkolanka poikki sitä lottopeteestä. Noniin. Onko nää tän järven ainoita kalloja? Kalloita. Kalloita. Joo, kalloita. Hoho! Jätti ahaven. Mitä? No hei, eka kala. Nice! No niin, joko se nyt alkas? Tulee niitä kaloja. Kun ollaan kohta jo pois lähdössä, niin... Päätinpä nyt uistatella sitten, kun... Mikä siellä on? Mikä se on? Painaamassa tulee ihan... Auki. Millä tuurilla se ei syö koko uistinta? Ne on kyllä törkeä syvällä näköjään, tuohon se ainakin. Tuo oli kyllä yllätys, että se ei vienyt koko uistinta mennessään. Onko ne tosiaan tuolla keskellä järveä nuo kalat? Koskevat tossa... Rannassa, mistä mä otin tuon vanten. Tämä viemässä se takaisin. Heippa ja kiitos lainasta.
parempi ahven. Joo. Eipä tullut ruuaksi asti kallaa tällä kertaa. Tää ei kyllä tullut. Ei kyllä tullut vielä tänä vuonna oikein. Tosiaan on se aika haastava kyllä uusia paikkoja tutkia ja täällä vielä kun ei saanut moottoria käyttää, niin vähän hiasta tuo liikkumerettyä tuo järvi. No ainakin pysyttiin pinnalla. On se tukeva tommonen ilmavene. Kumivene. Onhan se tukeva, mutta vähän meidän tämmöisellä tuulella olla hempula sitten, kun yrittää soutaa ja aerot kolisee polviin ja kaikkea. No, eipä se. Mä laitan sen, pakkaan sen tuonne autoon ja lähden kotiin.